Jees. Se on nyt perjantai 21. päivä heinäkuuta. Nyt pitää tuohon nuhpiin vähän paneutua. Kasaamisen suhteen. Että kun jotta 29. päivä on se Kuhmalahti pullin kisa, niin tässä on niinku vajaa viikko aikaa saada se siitä kuntoon. Tää nyt on, tässä on vanhat mennä renkaat, tuossa on uusi ylineriputki. Niin, noin kirjoittelin, niin tuo kakkosen renkaasta oli jossain kohtaa se touhutas pätkä katkennu. Ja sitä rengasta kakkosura toinen ylhäältä, niin sitten vielä päätti katketa. Siellä on sen verran näin renkaan pinnoissa veden aiheuttamaa ruosten jälkeen sun muuta. Tämä ylimmäinen puristusrengas, tämmöinen kartiomallinen, niin kuin ulospäin leviäväinen. Toi on mikä, nämä kaksi, toinen ja kolmas puristusrengas, ne on niin ihan suorakanttisia. Toinen meni poikki jossain kohtaa tuossa touhutus tosiaan sit katkenut tuommoinen 3-4 sentin pätkä. Ja öljyrengas oli aika, no kyllä se liikkui, mutta kun tuota mäntää siinä vähän putsailin jarruviiteri ilman kanssa, niin semmos nokikarsta nokaret siellä oli. Mulla tässä nyt uusia renkaita. Nää nyt pitää sovittaa tuonne putkeen. Ja näitä katkosrakoja isontaa kaikista renkaista. Ylimmäinen, toinen ja kolmas puristusrengas, öljyrengas. Kaikista pitää katkosrakoa vähän isontaa, että se kestää ne lämmöt, ettei leikkaa renkaista kiinni. Mulla on rakotulukki liuskat. Sitä varten tuohon otettu esiin. On siis perhana monta muutakin. Joka tapauksessa mä nyt käytän tuota joka männän ylhäällä. Putsaan männät, katon männän renkaat, todennäköisesti vaihdan. Mulla on tää, kyllä tuli jo hommattu silloin, kun osia tilasin, niin 4 sarjaa. Männän renkaat, mä varmaan vaihdan kaikki männän renkaat uusiksi. Nyt tässä sit samalla. Samalla nyt tässä aukasosa. Sitten on sitä muuta puuhaa siihen vielä. Sitten kun jahka saa sen se käynti kuntoon. Tästä polttoainepuolta vähän rukata. Täällä on possilainen sähköpumppu. Taas ne kanne sieltä pois käytöstä ja pistää sähköpumppu sinne. Sen takia pitää vähän letkutuksia tehdä. Sun muuta pikkujuttua. Ja sitten tässä on yksi mittari. Siellä mittaristossa on yksi joutoreikä, niin mä pistän öljypohjaa vielä. Öljylämpötila antuihin. Näkee moottorin lämpötilat. Se on ollut monta vuotta suunnitelmissa laittaa semmoinen. Nyt kun se on auki öljypohja irti, niin öljypohja, niin se on nyt hyvä järkevä, että tässä kohtaa ei tarvitse niin kuin erikseen avata öljypohjaa sen asentamisen takia. Sitten on sitä nostolaite, kannevaihtojumppaa ja kaikki painotelineet pitää vielä tsekata ja lisäpainojen sovitukset varmistaa. Ja sun muuta, että kyllä tässä, jos se nyt niin kuin keskiviikko torstai-aikaa olisi hyvä olla tämä värkki kunnossa lauantaita varten, niin vaikka sitä tässä kohtaa ruveta touhuumaan, ettei tule kiirros. Monennäköistä pikku nypräämistä on. Mä rupean tossa nyt sovittelemaan noita
noita tämän sylinterin männärenkaat katkoksi hieromaan sopivaksi, että saa pistää tämän kassaan tämän nelosen. Sitten sieltä sitten tuolta noin. Sitten tuolta noin sitten pytty kerrallaan muki pytty mäntä ylös ja katsoa männärenkaat, putsata uraat ja uudet männärenkaat ja sovittaa ne katkokset tuonne sopivalle välykselle, että kun tuo tehtaalainen välys on liian pieni, niistä joutuu männärenkaiden päistä hiukan hipasemaan pois. Mutta jokainen pitää sovitella, joka rengas pitää sovittaa erikseen. 4 rengasta per sylinteri, 16 rengasta siis yhteensä. Ja putsata ne männät niistä nokikertymistä. Niin. Jos se sitten taas olisi tovin aikaa siltä osin luotettava. Mutta eipä tossa, mä jatkan tuossa nyt touhuumista ja jatketaan sitten ehkä tähän jatkoksi vielä. Mutta mä en ruppeen tuolla touhuun noitten kanssa, että mä satoin toin paikalleen, toi nelospit. Joo, tässä nyt on sitten 3. Mäntä ylhäällä. Mikä tää on ihan positiivista, että näissä KK-laakereissa, tuossa nelosessa ja tässä kolmosessa, niin näissä ei niin kuin ainakaan yhtään mitään vielä ilmennyt. Tätä on nyt ollut kasas sen 7 vuotta tää moottori, eikä tää alakerta ollut auki. Tämäkin on tää niinku painepuolen liuska tuolla. Niin. Täällä on mitä ihan pikkasen on kiilottuma tuolla. Jossain kohtaa. Se nyt ei tietysti kovin näyttäisää. Valopeilaa tuolta. Mut kyllähän täälläkin tota. Tässä mennessä yksi tuommoinen pystykraapu. Tossa kohtaa sylinteriputkessa ei oo mitään. Mut sitä nokipikikertymä tuo on kyllä. Renkaat liikkuu ja jees. Sitten täällä palotilan puolella, täällä puolella, niin tuo sylinteriputki, se on niinku ihan pystynarmu. Suora pystynarmu. Alkaisiko se jostain tästä alemman öljyrenkaan uran paikkeelta alas asti. Männässä ei ole mitään. Täällä ei ole mitään jälkeä. Sylinteriputkes on pystynä, mutta se nyt ei aiheuta toimenpiteitä. Joo, ei mitään muuta. Sitten tuosta purkaa noita männärenkaat irti ja check-välykset niistä. Mä nyt hiukan rupesin pohtimaan. Että kun toi nelonen oli, kun siellä oli sitä vettä ollut, ne oli ruostunut vähän niin kuin silleen jumppasen, mutta jos näet liikkuu tälleen, että vaihdanko mä näet sitten ollenkaan vai katso nyt. Mitä nyt tekkiä? Tsekata ne. Vaikka nyt ensin nämä vanhat tonne noin ja sylinteriin ja katsoa, että jos se pistää kuitenkin uudet, niin kuin mä vähän ajattelin. Mut saatte nyt kattoo. Toikin on kiva, kun noita männärenkaita tuli. 3 erilaisia paketti. Yhdet oli ihan muovikääreessä. Sit 2 oli tämmösiä, jotta 8-8-8 pakettis. 8-8-8 pakettis. 2 rengassettia ja 1 on tommos pahvilaatikos. Mitä nää nyt on? On Poversea. Niin tuollakin on sitten taas ylempi öljyrenkas, niin siellä on vieterijousi sisällä ja näissä muissa ei ole. Ja toinen puritusrengas on erilainen kuin näissä muiset. Ja näissäkin on sitten taas tuo öljyrenkaat
hiukan erilainen kuin mitä siinä nelosen laitoi. Et kun on niinku kolme erilaista männänrenkassarjaa nyt tähänkin sitten sattunut. Joo, tuo männä asennus on ihan mukava luonteva tällä asennuskartiolla. Toi vaan sinne putken päälle boksia, katsoo männästä renkaan kohdalle ja plop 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 mäntä paikkaan. Se ei tarvi männärengaspannan kanssa pelata. Tämmöinen asennuskartti on kyllä, niin kuin, kyllä tämä niin kuin ihan mielettömästi näppäre on. Mut joo, tämä on kyllä niin kuin, tosiaan ne laakerit on todella hyvän kuntoisen näköistä. Siinä niin ihan uuden perusta. Ja tuossa nyt on vasko joku, mitä se tuntimittari nyt oli. Vajaa 35 tuntia tällä moottorilla. No, ei nyt tuntimäärä paljon mitään, mutta kun huomioidaan toi viriaste, millaisilla voimilla siellä pelataan, niin yllättävän hyvin on kestänyt tolle teille likimain 4,5-500 hepan tehoilla. Että ei ole niinku mitään isompaa ilmennyt. Joo, eikä tästä tarvitse vaan jatkaa. Tsekata noin nyt tonne putkeen, katsoa ne välykset. Päihteisvälykset siellä ja sitten päätös, että vaihtaako sinne sitten uudet renkaat. Joka tapauksessa käytän noita kakkosen ja ykkösenkin sieltä vielä ylhäällä. Putsaan ne noet, kun siellä on aika karstakerros on tuo kyllä ylimmästä rengasuurasia. Vaikka se liikkuukin, mutta on siellä sitä nokikarstaa. Ja on tuo toisessakin puristun rengasuuras sitä havaittavissa määrin. Ainakin nuohotan ne joka tapauksessa. Mutta katsotaan. Mä jatkan tästä touhuja sitten taas. Palataan aiheeseen.